Kallo Halki lähti käyntiin taas pitkästä aikaa ja nyt olemme vihdoinkin saapuneet siihen ajankohtaan. UFCn 202. Herra Nate Diaz vastaan Conor McGregor. Stockton, USA vastaan Irlannin Keneri. Tätä on haipattu paljon ja piti tapahtua aiemmin ja ei tapahtunut ja diipadaapaa. Kaikkea on tapahtunut tässä matkan varrella, mutta nyt ollaan vihdoinkin tässä ajankohdassa, että sunnuntai-aamuna 22. päivä taas sitten paukkuu ja katsotaan kuka on kuka. Vai hetkinen, onko se 21. päivä? Mones päivä tänään se on? Eikö 21. päivä, jumalauta. Niin kello 5 tosiaan alkaa taas Viaplay Fighting kanavalla kokoonpanossa, niin siellä rupeaa näkymään sitten otteluita taas. Ja sieltä nautitaan sitten vapaaottelun maailmassa kovaluokkasta näytöstä. Ja pääkortin ensimmäinen iltahan oli, no what the fuck, noin. Tim Means vastaan Sabah Homasi. Sillä lähdetään pystyottelu tärskäyttää pystyyn ja Dirty Bird on vähän lepäilyssä, oli tossa, oliko se puolisen vuotta vähän ottelukiellossa siinä, kun hän sai saastunutta vähän jotain aineksia ja hän pomppasi sitten näytteissä, mutta nyt hän on palannut takaisin ottelumaailmaan ja tällä voi lähteä tää pääkortti ihan hyvin auki. Ei siitä ottelusta sen enempää. Nyt jännittää tää pääottelu eniten. Eli sen jälkeen tulee Huin Goi Lim vastaan Mike Perry. Eli näillä ottelulla sitä lähdetään niinkö käyntiin taas. Ja sitten ottelu, minkä unohdin itsekin, että tää on. Niin on Rick Story vastaan Donald Cowboy Cerrone. On jännä nähdä, miten Cerronella lähtee väkivahvaa painiaa vastaan. Mutta niin uskomatonta kuin se on, niin Cerrone on 3 tuumaa pitempi kuin Rick Story. Että 155 paunasta luokasta hypännyt 170 paunaseen. Ja hän näyttää itse asiassa paljon paremmalle tässä painoluokassa kuin siellä matalemmassa. Niin Cowboylle tämä tekee kyllä todella hyvää ja mä uskon, että tämä ottelu menee joko tyrmäyksellä tai luovutuksella Donaldin puolelle. Että Rick Story on päässyt kokoamaan itteensä ihan hyvin ja pääsi taas kasaamaan vähän luottoa ja taitoja hiomaan, mutta nyt on niin kovan luokan vastus hänen edessä, että ei kerta kaikkiaan tuu mitään. Että nyt tulee Rick Storylle varmaan kyllä pahasti pataa ja takas sinne lähtöruutuun sen jälkeen. Ja sitten 205 paunaset. Anthony Johnson vastaan Glover Teixeira. Että se, joka nauttii vapaaottelu maailman toiminnasta ja tietää nämä äijät, niin fucking yeah! Tämä on se ottelu, mikä on pitänyt jo pitkän aikaa tulla esille täällä painoluokassa. 2 helvetin kovaa tyrmääjää toisiaan vastaan. USA vastaan Brasilia. Tyrmääjä vastaan tyrmääjä.
Toisella on parempi mattotaito ja väkivahva äijä siellä, eli Glover Teixeira on siellä paljon etevämpi, että jos homma menee mattoon, niin siellä tulee pärjäämään Gloveri. Jos tämä pysyy pystyotteluna, niin hieman nopeampi ja terävämpi on tämä Anthony Johnson, mutta tiiliskivi kourassa ja vitunmoinen pommi toisessa löytyy Gloverilla myös. Että se on kyse ihan, että kenellä nasahtaa ensimmäisenä sinne leukaperiin, niin mennään tekemään vähän chicken dancea sen jälkeen. Että hieman kaikki veikkailee tätä Anthony Johnsonia, jota itsekin ajattelin, että voittaa pystyottelussa, mutta mä uskon, että Gloveri vie mattoon tämän ottelun ja lukottaa Anthony. Että tässä tulee semmonen, että kaikki odottaa, että 2 kovaa lyöjää ja nyt kyllä äijä jompikumpi putoo näistä ja ei jumalauta ja kato perkele, painiksi meni ja luovutusvoitto. Itse veikkaan Glover Teixeiraa voittava ja luovutuksella kaiken lisäksi. Ja sitten, halleluja, Nate Diaz vastaan Conor McGregor. Uusinta ottelu, kyseessä siis viimeksi voiton vei Nate Diaz. Siinä oliko se 11 päivän varoitusajalla hän hyppäsi kehiin. Sieltä suoraan lomilta ilman kämppiä ja hän päihitti irlantilaisen. Ja nyt on ollut paljon spekulaatioita, että mikä tässä kaikkia on mennyt. Onko Conori kerennyt valmistautua tähän hyvin? Riittääkö hänen taidot ja oliko se tosiaan semmoinen onnenkantamoinen, että hän vaan hakkasi itsensä väsyksiin ja se oli vaan siitä kiinni, niin itse sanoisin, että ei. Että hypätään tämmöiseen osioon nyt suoraan, että Kallohalki veikkaa ottelut, miten se tulee menemään. Eli mitä mä itse löysin vaikka Puffin sivuilla veikkaa, niin mä veikkaisin itse, että Nate Diaz voittaa. Tyylillä, millä hän voittaa, niin on kaikista todennäköisin on lukotus. Toisena tulee tyrmäys. Ja kolmantena vaihtoehtona vasta tulee äänillä. Diaz voi voittaa kaikilla näistä. Miksi vetäydyn Nate Diazin puoleen tässä näin? Koska ensinnäkin hän voitti hänet jo kerran. Ei ilman mitään training campia takana eikä mitään tällaista. Puhtaasti pelkällä taidolla ja sillä kokemuksella vietiin tää ottelu. Eli nyt hänellä on täysi treeni, harjoittelukämppi takana ja hän on todella kovassa iskussa. Hän ei pelleile otteluiden kanssa ja hän tekee McGregorista nyt esimerkin, että hän pieksee sen uudelleen. Se mitä tulemme näkeen todennäköisesti ykköserässä on leikkisää pelleilyä Diazilta. Hän haluaa hiljalleen taas aloittaa sen ykköserän ja härnätä McGregoria. Tämä McGregorin pokerinaama on ruvennut vähän rakoileen ja sieltä selvästi paistaa epäröinti ja hirveä tunnepitoisuus hänen toiminnassaan. Hän reagoi nyt tällä hetkellä jokaiseen pieneen juttuun, mitä Diaz tekee. Että oli pressitilaisuus, Diaz nousi ja lähti menee, flippaa sieltä vähän keskaria ja heittää pullolla ja Gregorilla menee pasmat ihan sekaisin. Hän rupeaa nakkeleen kaikkia mitä löytyy siellä ja huutaa kaikkia. Hän yrittää
nostaa sitä volyymia, hän huutaa entistä enemmän, jos joku sanoo jotain. Eli hän on häviämässä tämän henkisen sodan nyt tällä hetkellä. Punnitustilaisuudessa, eli feikkipunnitustilaisuudessa, hän taas säpsähti samanlaiseen feikki-nytkähdykseen, mitä Diaz teki. Hän taas säpsähti niin kuin viimeksi. Ja sen jälkeen häntä vituttaa ja hän yrittää huutaa. Ja taas hän huutaa ihan vitusti, että hän tappaa kaikki. Että Diazin hän listii ja hänen koko tiiminsä ja näin poispäin. Että se alkaa tuntua niin teennäiseltä McGregorilla tämä homma. Ja Diaz vie voittoa ja luottoa itteensä saa koko ajan. McGregor vaikuttaa todella huteralle tässä vaiheessa jo. Että tässä nyt todennäköisesti voi tulla se, että ykköserässä McGregor ei pysty hallitsemaan kerta kaikkiaan itseään, vaan hän lähtee metsästään sitä tyrmäystä. Hän lankeaa omiin ansoihinsa, mitä hän on aiemmin pystynyt tuottamaan hänen vastustajilleen. Niin nyt hänellä joutuu nielaista omaa lääkettään ja sieltä tulee aika karvaalta maistuva tappio tämän jälkeen. Näin minä uskon, että tässä tulee tapahtuun. Mitään toisin nähtävää asiaa tässä ei, että aina onnen kantamoinen voi osua hyvin ja saada toisen vähän huteraksi, mutta nyt on Diazin veljeksistä kyse. Nate Diazia ei ole muuta kuin kerran tyrmätty. Ja sen teki Josh Thompson, joka on hyvin aliarvostettu siihen nähden, mitä hän pystyy tekemään ja tuottaa silloin, kun hän on täysin toimintakunnossa. McGregor ei ole tämän luokan ottelija, että hän pystyisi UFC:ssä tekemään tätä, että hyppii 145-paunasesta 155-paunaseen noin vaan ja tyrmäävän ja hoitavan hänen vastustajansa pois siinä ykkös-kakkoserässä. Ei tule tapahtumaan. Ja pitää myös muistaa semmonen, että jos McGregor rupeaa jahtaan tyrmäystä, yrittää saada lopetusta, joko matossa, joko pystyssä. Hän ei pysty tuottamaan sitä sillä mallilla, että hän pärjäisi sitten, että voittaisi äänillä lopussa. Se on mahdotonta. Joko sä valmistaudut ottelussa siihen, että sä viet sen äänillä, tai sä valmistaudut, että sä lopetat toisen. Kumpaankin hänellä ei riitä resurssit. Nate Diazilla on hyvä tankki, kestää tämän kovan ryöpytyksen ja hän jaksaa 25 minuuttia työstää. Ja hän on paljon pitempi. Paljon pitempi. Niin, ja hän osaa käyttää sitä pituuttaan. Ja mitä kaikkea hän muuta tuo tällä kertaa tähän otteluun, jää nähtäväksi. Että McGregori tulee häviään tämän ottelun lukotuksella tai tyrmäyksellä. Itse en oikein ole vielä saanut itselle niin selväksi, että kummalla tavalla, mutta mä veikkaisin jopa niinkin radikaali, että kolmannessa erässä Diaz tyrmää McGregorin ihan täysin. Hän ottaa kakkoserässä semmoisen myllytyksen käyntiin ja McGregori vaan taipuu siinä tahdissa sitten ja hän putoo pois kärryiltä. Eli itse veikkaisin kolmatta erää tyrmäyksellä, tekninen tyrmäys, Conor McGregor putoo ja se on siinä paluu 145-paunaseen sen jälkeen. Näin. Ja tästä voisi sanoa, että helvetin hyvä kortti ja oikein siellä alemman kortin pääottelu on sellainen kuin herra Cody Garbrandt vastaan Takeya Mitsukaki. Niin nyt on Mitsukakilla aika kova vastassa, että siinä voi olla, että Mitsukaki taas tyrmätään tämän kerran.
Cody on aika kovassa iskussa nyt. Että epäilen, että nyt tulee semmonen hyvää yötä päivää. Ja yksi ottelu, mikä myös on vähän pääotteluun liittyvää kumminkin, niin on McGregorin tiimistä Artem Lobov vastaan Ned Diazin joukosta Chris Avila. Että Artem on kova tyrmääjä. Chris Avila, en oikein tiedä muuta kuin, että hän on vaan Stocktonista siellä, että se voi olla sitten, että Artemi vie pitämään, mutta mä en tiedä tästä Chris Avilaa, että tää voi olla aika kovakin tapaus sitten, että se voi olla, että hän lukottaa tän Artemin sitten. Jää niinkö nähtäväksi tää homma. Sitten oikein Fight Pass kortissa oikein aikaisia otteluita. What the fuck? No niin. Niin on Neil Magny vastaan Lawrence Larkin. Niin tää on aika jännä, että kun heitetään tämmönen 2 hyvää nimeä tonne Fight Passiin. Että kyllä UFC näköjään todella haluaa, että ihmiset tilaisi sitä Fight Passia. Itsellä mulla ei sitä nyt ole enää. Mulla oli se tietyn aikaa. Mutta siis todellakin halutaan, että ihmiset seuraisi tätä Fight Passia. Että itse en katsele sitä. Että itse katselen vaan Viaplaylta tämän, missä näytetään pääkorttia. Joskus näytetään enemmänkin, joka on toiminut hienosti. Ja se on ollut ihan riittosa mulle, että muut ottelut sitten voi netistä katsella jotain muuta kautta, että mitä on tapahtunut. Mutta jännä, että näin kovan luokan ottelu, niin vai pääsi, jumalauta, mua haukotuttaa. Mutta tällainen varmaan olisi tämän illan antimi sitten siellä Las Vegasissa, niin ei kai tässä muuta ole, kun katsotaan kuinka käy lyhkäisyydessä. See you later, kaksakä.